huomioi työmaan erityiset kosteusriskit sekä työvaiheet. Jokainen työntekijä huolehtii, ettei omasta toiminnastaan aiheudu kosteusriskejä. Kosteusriskin havaitessa ilmoita pääurakoitsijan työjohdolle viipymättä. Tarvittaessa puutu myös muiden työhön, jos havaitset välittömän vesivuodon vaaran. Työpäivän päätteeksi varmista, että materiaalit on varastoitu oikein. Varmista, ettei kastumiselle alttiita rakenteita ole avonaisina. Jokainen on velvollinen varmistamaan silmämääräisesti ennen materiaalin asennusta, että ne eivät ole päässeet kastumaan. Myös ennen rakenteiden umpeen laittoa varmistetaan, ettei rakenteisiin ole päässyt kosteutta. Mikäli on epäilys, että materiaalit tai rakenteet ovat päässeet kastumaan, niiden kosteus tulee mitata. Kuivaketjukympin ohjeistuksen mukaan materiaalit on mitattava piikkimittarilla. Kastuneita materiaaleja ei asenneta eikä kastuneita rakenteita laiteta umpeen. Varmista, että suljet käytön jälkeen vesihanan. Varmista, ettei oma työskentelysi aiheuta ylimääräistä kosteutta rakenteisiin. Jokainen työntekijä huolehtii osaltaan, ettei ylimääräistä kosteutta joudu rakenteisiin. Jotta sisäilman lämpötila ja suhteellinen kosteus pysyvät otollisina rakenteiden kuivumiselle, lämmittimiä ja kuivaimia ei saa ottaa pois päältä. Mahdolliset osastojen ovet on pidettävä kiinni. Olosuhdemittareiden paikkoja ei saa muuttaa. Betonin päälle ei saa suoraan varastoida tavaraa, vaan vapaa kuivuminen on mahdollistettava. Jokainen työntekijä huolehtii osaltaan, että kuivuminen pääsee tapahtumaan suunnitellusti. Putkistoja täytettäessä, painekokeiden aikana ja työvaiheessa, joissa käsitellään vettä, vesimurin tulee olla saatavilla. Ennen pinnoittamista puolueeton mittaaja varmistaa betonin riittävän alhaisen kosteuspitoisuuden porareikä- tai näytepalamittauksella. Jokainen työntekijä huolehtii osaltaan, että oman työvaiheen kosteuden hallintaan liittyvät tarkastukset tehdään oikea-aikaisesti. Vahingon sattuessa estä ensin vahingon laajeneminen. Ilmoita välittömästi pääurakoitsijalle ja kerro tarkasti alue, jossa vahinko on tapahtunut. Poista vahingosta aiheutunut vesi vesi-imurilla. Käytä tarvittaessa lämmityspuhaltimia ja kosteuden keräjiä. Varmista, että kosteusvahinkoalue tulee hyvin kuivatuksi. Vesivahingon havaitessaan työntekijän tulee ilmoittaa pääurakoitsijan työjohdolle viipymättä.